Ei varmaan siellä enää oo. Aaaa, vittu ne ampuu. Aaaa, siinä on! Ammu, saatana! Ei vaan. Siksi onkin siellä syrveä kertaakaan muu. Ai ai ai! Tuo mä oon harhaat pestä sun kanssa. Ai vii! Kato, tuleeks se? Mä eten bandu, mä kuolen muuta. Lähti juokse perä. Yrittää ampuu mua. Nyt juostaan, saatana. Seuraaks vielä? Näetkö se? En mä näe enää. Seuraa se. Ja mitä juossa tänne? Juu, seuraa se! Tuolla on kämppiä luettu. Juokse mettää, mettä, et vittu mene siinä aukeella. Mä menen kämppiä. Mä haen aseen. Ilman aseet ei pärjää tässä pelissä. Ai vittu, se osuu muuhun! Juokse! Juokse, Joni! Tää se on noin vitun kaukaa vielä. Juu, se osuu muuhun vitun hyvin. Jos mä löydän aseen, niin mä ammun sitä päitämään, niin sä voit juosta. Ai vittu, yritti vissi mua ammua. Mua se ampuu vittu vilisen ohi niin saatanasta. Täällä ei yhtäkään ase. Tää kiveä kopisee vituista, mun loppu bannut just. On mun se merkittiä alas. Oota mua vittu jostain kahdesta, mä haluan yksi tää. Hui vittu, kato ku pöllyy tähän näin. Ui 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 ui. Oikeesti vittu vilisee vaan vittu. Vitu hieno kuulosta. Tsing tsing. Se lähti tulemaan, eikä ampuu. Mennä tohon tielle, tuolla joku paikka. Ei siinä oo sitten saa se. Tässä kämpis voi olla. Mä kuitenkin pallina maksaa jahta vieläkin meitä. Ja ampuu noin kaukaa tää kaiken lisäksi. Ota reppu sit. Auli. Äijä sai. Mä otin panoksi. Oota, mä tiputan panoksi. Äkki. Mennään nyt väijytään sitä. Kuuliks? Mennään nyt johonkin päin. Vittu kun ei aseita. Väijytään sitä. Tapetaan. Me tapetaan tuo äijä. Sieltä tulee. Jää sä sinne. Näetkö sä, jos kato, jos se on mun lähellä. Mä nousin pomppaa ylös ja rupeaa ampua haulikolla. Näetkö sitä äijä? Nää, mut se on aika kaukana. Tuossa se on. Tästä mä ryömin, kato. Pääsin suoraan kylkeen. En mä näe, eikö näe mä jotenkin. Se tulee sua kohti vai? Eikö mä oon sen takaa nyt? Hahahaha, vittu homo! tuu esiin sieltä. Et saa rupee ampua sua. Oota, mä juoksin nyt! Nyt! Tuu nyt esiin! Näinkö mä oon täällä kaukaa? Noni, nyt se varmaan näkee. Nyt näkee sit, juu. Fuck you, man! Fuck you! Nyt ei varmaan säikähti. Mä oon se ainakin säikähtänyt niin vitusti. Hei vittu, ei silloin... Silloin yksi arri, kuten jos haluat arri. Mä tapoin! Nois! Ihan vitun kauka. Mennään ei mennä sitten. Siellä on joku toinen käyjä.
Marksman bonus. Niin se ampus. Katsotaan.